Mä pilotan tän päälle. Joo. Tai mä pilotan se johonkin vähän Ai, vaikea. no et piilottanutkaan siinä. No on se johonkin. Otetaan myötään tohon. Katsotaan kuka löytää. Myös kattoo. Mä vaikka tonne. No, mitä me nyt sammutin? No, viiää tonne seuraavaan vaikka. Onko sielläkin tossa penkillä yksi? Mutta sitten se, että mitä nämä oheisohjelman lisäksi täällä on valtavan hyviä tarjouksia näissä liikkeissä. Ja nämä tarjoukset on vaan voimassa näiden synttäriviikonlopun aikana. Ja mä voin esimerkkinä heittää teille, että tuolla toisessa kerroksessa on upea vuorotalolehti. Sinne piilotettiin yksi kivi. Äsken löydettiin veturilta 3 noita kiviä, niin piilotetaan nyt ne kaikki takasta. Katsotaan kuka löytää niistä uudestaan. Tänään tää Kouvolan synttäreillä. Tää laitetaan. Laittaa johonkin. Niin näköjään. Katsotaan. Tätä mä ei käytä. No. Ai, mikä hyvä katsoa syö sekin puoli. No ei vissiin lisää. No siinä ei ollut lisää niitä. Käydään nyt kattoo sit viimeinkin. Enempää noista ei taida olla. No ei taida niitä väliköitä olla. Katsotaan mihin laitetaan se. Niin alat. Voi että. No katsotaan. Onhan siellä vielä 2 lisää. Tän jälkeenkin on vielä 1. Tän jälkeenkin on vielä 1. Laitetaan nyt vinkkiin sitten tää video teille, että kuka ne löytää seuraavaksi. En. Ei ollut.